Kansanedustaja Toimi Kankaanniemi, olet talousvaliokunnassa jäsenenä ja näet aitiopaikalta, mitä tapahtuu Euroopassa. Romahtaako Eurooppa? Niin, Euroopan talous, euroalueen talous ja Euroopan unionin maiden talous on kyllä suurissa vaikeuksissa. Uskoisitte paljon suuremmissa kuin mitä meille annetaan julkisuudessa ymmärtää. Eli kaunistellaan esimerkiksi pankkien stressitestejä, joita on eri maissa tehty, ei ole julkaistu. Toivottavasti nyt julkaistaan, mutta toisaalta niistä julkaisemisesta voi seuraukset olla aika rajut. Pankkipuolella ei nimittäin luottamus ole lähellekään siinä kunnossa, kun rahamarkkinoilla pitäisi olla. Sen lisäksi sitten jokainen euromaa ja unionin maa on joutunut käyttämään valtavat rahat elvytykseen tämän kansainvälisen laman seurausten ehkäisemiseksi, eli työllisyyden ylläpitämiseksi, ja se on merkinnyt voimakasta velkaantumista. Ja se velkaantumisvauhti jatkuu joka paikassa edelleen, ja se luo tavattoman suuret riskit. Ja jos nyt tulee syystä tai toisesta, esimerkiksi Kreikan tapauksen leviäminen, niin aiheuttaa sen tilanteen, että tarvitaan uutta elvytystä. Ja silloin siihen ei ole varaa. Silloin tulee eteen todellakin jo kysymys, että romahtaako Eurooppa ja euro ja koko alue. Ja siinä syksyllä saatetaan olla siinä tilanteessa, että näitä joudutaan pohtimaan. Nythän parhaillaan on täällä eduskunnassa ja meilläkin talousvaliokunnassa nämä Euroopan vakausrahaston perustamishankkeet. 4 eri tavalla oli lisäbudjetissa pääoma siihen rahastoon ja sitten oli erillisenä lakina tämä Suomen valtion takaus 8 miljardin euron määräisille lainoille, joita voidaan tukea horjuvia euromaita. Sen lisäksi tähän liittyvä sopimus, joka on käsittelyssä, ja vielä 4. tämä Euroopan unionin presidentin Van Rompuyn johtaman työryhmän työ, jolla pannaan Euroopan unionin ja euroalueen maita taloudelliseen kuriin, ja se on myös kova päätös. Budjettivalta ollaan ottamassa suurilta linjoilta pois kansallisvaltiolta, meiltäkin. Ja kun meillä ei ole omaa rahapolitiikkaa, meillä ei ole enää tulopolitiikkaa, jos meiltä otetaan raha- ja finanssipolitiikka pois, niin meille ei jää käteen mitään välineitä, joilla kansallista taloutta hoidettaisiin. Kun vielä verotustakin pyritään yhdenmukaistamaan nyt, jota tähän mennessä EU:ssa ei ole tehty, niin se tekee sen tilanteen, että meillä on lukittu nämä 3 asiakokonaisuutta tai 4 oikeastaan, kun verotus otetaan mukaan, niin sitten purkautuu ne paineet, jotka on vaarassa kasvaa ja jotka nyt ovatkin isoja. Ne purkautuu työttömyytenä ja köyhyytenä. Ja siitä seuraa jälleen sitten suuria ongelmia ihmisille ja jopa yhteiskuntarauhalle. Tässä ollaan kyllä ihan vakavasti ottaen suurten kysymysten edessä, mihin suuntaan tässä mennään.